Thank you.
Silja, Europa, Estonia. Estonia, this is Silja, Europe. Replying on channel 60. Silja, Europa. Estonia, this is Silja, Europe, on channel 16. Europa Viking, Estonia. Estonia, Estonia. Mayday, mayday. Silja Europa, Estonia. Estonia, Silja Europa. Are you calling mayday? Estonia, what's going on? Can you reply? This is Estonia. Kuka se on täällä? Silja Europa, Estonia. Yes, Estonia, this is Silja Europa. Hyvää huomenta, puhuttu se suomea? Joo, puhun suomea. Joo, meillä on nyt tästä ongelmaa. On paha kallistuma oikealle puolelle. Uskon, että oli pari 30 astetta. Voitko sä tulla apuun ja pyytä myös Viking Linen apun? Joo, Viking Line on tässä perässä ja meni varmaan tietoon. Ja voitko antaa sun position? Siis meillä meillä on blackout ja emme saa nyt, mä en osaa sanoa sitä tapaa. Okei, selvä, ryhdytään toimiin. minuuttia longitudista. 21.40 itäistä. 21.40 itäistä, okei. Okay. Todella paha, todella paha, pahalta näyttäisi nyt tässä kyllä. Joo, ja pahalta näyttää, me ollaan tulossa, ja se oli 21.40. Tien päästä saat. 48.
1:24 this morning, the ferry boat Estonia suddenly sank into the icy waters of the Baltic Sea. The tragedy has united the peoples of Estonia, Sweden and Finland in grief. Den estniskflaggade passagerarfärjan Estonia. During daylight hours, helicopters again scanned the Baltic. Empty life vests evidence they were in the right place. It was one of the worst disasters to his country in modern times. It was ferried in, but very few citizens suffering from severe hypothermia after hours spent in the